Tämä on tosissaan sellainen menetelmä kuin EFT-tapping, joka on keino kehollistaa ja tuntea tunteita turvallisesti. En tiedä mihin se perustuu, mutta minulla se ainakin toimii. Eli idea on nimetä tunne ja taputella kehossa eri paikkoja. Ja aloitetaan niin kuin ranteesta ja nimetään se tunne, että vaikka minulla on tämä ahdistus, niin hyväksyn itseni kokonaan. Ja sitten arvioidaan skaalalla 1–10, että kuinka voimakas se ahdistus nyt vaikka olisi. Jos me sanon vaikka, että 4. Ja sitten me nimeen sen tunteen uudestaan, kun me taputan eri paikkoja, eli päälailla. Ahdistus. Tässä ei ole mitään sääntöä, että kuinka pitkään pitää taputtaa samaa paikkaa, mutta esimerkiksi 5–10 taputusta saa taputtaa pidempäänkin, jos tuntuu siltä. Tästä otsasta ahdistus. Tästä niin kuin silmien välistä nenän päältä ahdistus. Silmäkulmasta ahdistus. Ahdistus tästä poskipäästä. Nyt nenän alta ahdistus. Tästä leuan huulen välistä ahdistus. Ei sitä joka kerta tarvitse ääneen sanoa, mutta fiilistele se tunne, että missä se ahdistus tuntuu. Samalla kun taputtaa. Sitten tää on hyvä. Tää osuu koko hermostoon. Tää dekoltee-alue, ahdistus. Ja sitten sillä ei ole väliä kummalta puolelta taputtaa. Voi taputtaa yhdeltä puolelta tai molemmilta, mutta yhdeltä kerrallaan. Ja sitten täältä käden alta täällä on ahdistus. Täällä on imusolmukkeita. Ja sitten tästä ranteesta. Tänne tulee tosi paljon hermoja. Ahdistus. Ja nyt fiilistelee uudestaan, että hei, että mikä se olisi se ahdistusskaalalla 1–10. Ja se voi nousta tässä kohtaa korkeammaksi. Me fiilistelee, että se olisi ehkä 2. Niin sit voi tehdä uuden kierroksen. Jos tulee 3 kierrosta silleen, että se ei muutu, ei nouse eikä laske luku, niin sit kannattaa lopettaa. Ja tätä voi tehdä niin monta kierrosta kuin tykkää. Mielestäni 3 kierrosta ylipäätään aika hyvä ja sitten jossain kohtaa myöhemmin uudestaan. Päälaki, otsa, nenän väli, nenän yläosa, silmäkulma, poski, nenän alta. Huulen ja leuan välistä. Tää dekoltee kaulan alue. Käsivarren alta imusolmukkeet. Sitten tästä tää ranne. Ja jos unohtaa jotain paikkaa, niin se ei ole niin vaarallista. Se ei ole eksaktia tiedettä, vaikka siinä on joku peruste, minkä takia ne on ne pisteet. Nyt minulla on ahdistus ehkä 1. Voisi sitä ehkä 1 kierroksen vielä taputtaa. Niin toivottavasti tästä on iloa, jos tulee vaikeita tunteita tai jotain, mikä tuntuu jossain. Ja tämän voi tehdä mielessään sit, kun tämän oppii. Että vaan niin ajattelee, että näin taputtelee.
Mutta alkuvaiheessa se on helpompaa, jos sen puhuu ääneen ja taputtelee fyysisesti. Ja minulla ainakin tuli ihan naurettava olo ekaa kertaa ja minulla oli kauhea vastustus siitä, että minä en halunnut tehdä tätä. Mutta tosi nopeasti siitä on tullut semmoinen, että hei, me pystyn olemaan tosi vaikeiden tunteiden kanssa. Ja jos tuntuu siltä, niin kokeilkaa.